Siunatut pyhät, hyvät suomalaiset kuuntelijat, tervetuloa ohjelmaanne. Kuuntelet Jeesus on Herra -radiota ja tämä on kirje Suomelle, jonka tuon teille täältä Keniasta, Nakurun kaupungista. Ja olen pastori Anna Anttila ja toivotan teidät kaikki todella sydämellisesti tervetuloa ohjelmaanne. Ja tässä alussa haluan tuoda teille sen sanoman, jonka ne kaksi Herran valtavaa profeettaa toivat meille eilen täällä Jeesus on Herra -radiossa, joka antaa meille lisää ilmestystä siitä, mitä Herran henki on juuri nyt tekemässä Kristuksen seurakunnassa. Hän puhui seuraavasti. Juuri nyt Keniassa, juuri nyt tällä toisella puolella on juhlintaa, valtava historiallinen juhlinta, ja samaan aikaan Atlantin toisella puolella on valtava viha, joka on vuodatettu. Hurrikaani Michael viimeisimpänä murskaten alas yhteisöä ja tuhoten kaupunkeja ja tuoden ne maahan, ajaen takaa ihmisiä. Siellä he juoksevat henkeensä edestä paniikissa. Samaan aikaan voitte nähdä sen rakkauden laadun Keniaa kohtaan. On niin suuri rakkaus, jonka Herra on laskenut tähän maahan,
Ja kysymys on, että miksi? Parannuksen teon takia, koska tämä kansakunta hyväksyi parannuksen teon. Tiedämme erittäin hyvin, että niin monet kansakunnat ja seurakunnat eivät ole vastaanottaneet vielä parannuksen tekoa ja ovat vieläkin toisessa opissa. Ja siellä naiset kävelevät puoli alasti, on abortteja, seksuaalisyntiä, valheita ja homoseksuaalismia. Näet miesten juoksevan naisten perässä ja toisinpäin. Näet alkoholismia saarnastuolissa ja kaikki tällainen, joka tapahtuu maassa. Tämä alleviivaa parannuksen teon tärkeyttä. Näet todella parannuksen teon merkityksen Herran edessä. Parannuksen teon tärkeyden taivaan Jumalan edessä. Kuinka parannuksen teko on niin avain. Se aarre, jota parannuksen teko pitää sisällään Herran Jumalan Jehovan Jahven edessä. Näette, kuinka ne kaksi Herran profeettaa tällä puolen täällä Keniassa kantavat sylissään niitä entisiä rampoja lapsia, puhuen lapsille niin pehmeästi, rakkaudellisesti, kauniisti. He kävelevät heidän kanssaan, jotka ovat nousseet ylös maan tomusta. Tämä on Messiaan tulemuksen merkki. He kutsuvat lapsia nimeltä ja he nostavat heidät lattialta ja he kävelevät ja kupsahtavat hänen jalkojensa juureen ja halaavat heitä ja kävelevät heidän kanssaan siellä punaisella matolla ja kadulla. Näet sen suuren rakkauden, jonka taivas on vuodattanut tähän maahan. Miksi? Koska Kenia pukeutui säkkivaatteeseen. Kenia teki parannuksen ja tähän päivään saakka he ovat parannusta tekeviä. Tässä palvelustyössä, jos jotakin tapahtuisi nyt ja Herra puhuisi vihan jotakin toista kansakuntaa kohtaan, aina löydät paljon ihmisiä tässä Kenian maassa tekevän parannusta ja itkemässä Herran edessä, aivan kuin hän olisi puhunut heille. Jotkut kysyvät, miksi te teette parannusta säkkivaatteessa ja itkette Herran edessä, kun Herra on puhunut jotakin toista kansakuntaa vastaan. Sitten he sanovat, ei, meidän vain täytyy tehdä parannusta Herran edessä, sillä Herra on puhunut vihassaan. Herra ei ole iloinen. Meidän täytyy tehdä parannusta ja emme ole yhtään sen parempia. Se on syy, miksi meidän tulee tehdä parannusta. Joten parannuksen teko on heidän kielessään. Parannuksen teko on heidän sydämessään, heidän sieluissaan. Samaan aikaan, kun nämä kaksi ovat murskaamassa kaupunkeja ja yhteisöjä, tuhoten ne ja ajaen ihmisiä takaa ja ulos noista yhteisöistä ja kaupungeista, tuhoten ne kaupungit. Mutta tällä puolen he nostavat rammat ylös, kuten Leah Vanjalan, asettaen heille polvilumpiot ja kävellen heidän kanssaan, kantaen lapsia sylissään. Näet ne lapset punaisella matolla kävelemässä ja heidän halaten lapsia. Ne kaksi Herran profeettaa liikkuvat väkevällä tavalla lauantaina siellä. Näet sen rakkauden heissä. He nostavat ylös rammat, pidellen lapsia sylissään ja rakastaen heitä, kävellen heidän kanssaan. Ja toisella puolella tuhoten maan, tuhoten rakennukset ja tuhoten kansakunnan. Ja Jumalan viha vuodatettiin, ja siinä ei ole mitään hyvää. Tästä syystä Herra käyttää tätä todella painottamaan parannuksen teon tärkeyttä. Kenia valitsi parannuksen teon. Tämä palvelustyö on parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyö. Vanhempi piispa Michael puhui täällä radiossa sanoen, että toisilla kansakunnilla on niin paljon vaikeuksia järjestää edes yhtä kokousta ja kutsua näitä kahta profeettaa maahansa. Heillä tuntuu olevan niin paljon vaikeuksia. Kuitenkin tämä koskee iankaikkisuutta. Ihmiset eivät voi sivuuttaa tätä ja mennä iankaikkisuuteen. Kaikki tietävät, että tämä on Isä Jumalan itsensä vierailu. Parannuksen teko ja kuuliaisuus on niin tärkeää. Täydellinen kuuliaisuus Jumalan äänelle.
Kun Herra lähetti nämä kaksi Herran profeettaa Keniaan, niin Kenia unohtui kaikki muut profeetat ja apostolit, sillä he pitivät heitä vastuullisena ja kysyivät heiltä, että kuinka oikein olet kutsunut itseäsi profeetaksi, ja olemme kävelleet seurakunnassa alasti, olemme olleet synnissä. Miksi et ole kertonut meille, että vaellamme synnissä ja menemme helvettiin, ja että meidän tulee tehdä parannus? Täällä ihmiset soittavat radioon ja ihmettelevät sitä, kuinka toisella puolella viha on niin sietämätön. Ja tällä puolen he nostavat ylös lapsia, kävellen lapsien kanssa, siunaten niitä entisiä rampoja lapsia, kuten baby Lea, joka kävelee nyt. Sokeain silmät avautuvat. Näemme heidän sanovan sokeille, että kosketa nenääni, jos pystyt näkemään. Täällä näemme suuren rakkauden osoituksen, rakkaat ihmiset, joten todella parannuksen teko on keskeistä. Se on tämän mission keskiössä. Se sanoma on, että valmistakaa tie Jumalan kirkkaalle valtakunnalle. Ihmiset soittavat tänne radioon hämmästyneinä ja ihmeissään siitä, että nämä kaksi Herran profeettaa, jotka kävelevät tällä puolen rampojen kanssa, siunaten heitä 20-kertaisesti, he joiden sanat eivät tyhjänä palaja. Siunaten heitä 20-kertaisesti, siunaten heidän perheitään, kun samaan aikaan toisella puolen sietämätön viha on vuodatettu. Ihmisen ylimielisyys, ylpeys, pöyhkeys on suurin perikato ja tuho ihmiselle ja seurakunnalle. Suuria asioita on opittu. Katsokaa sitä nöyryyttä Keniassa. Jos katsotte viime lauantain kiitosjuhlaa Herralle, mukana oli vanhempia lakimiehiä, leskiä, professoreita, lääkäreitä, työttömiä, yliopisto-opiskelijoita. He olivat kaikki yhdessä. Et voinut sanoa ja tehdä erotusta, kuka on kuka. Tämän tason nöyryys, joka heijastui siitä sängystä, jossa mama Rosa ylös nousi. Sitä sängystä, johon Herra päätti laskea kirkkautensa, myöhemmän kirkkautensa paviljongin. Ylösnousemus kirkkauden, joka antaa toivoa tälle sukupolvelle. Voitte kuvitella, kuinka kriittisen tärkeä tämä kirkkaus on kaikille. Joten todella rohkaisen teitä, että aina tehkää parannusta ja kuunnelkaa näitä kahta Herran sanansaattajaa, sillä Isä Jumala on jo tullut. Jumalan pyhä henki on jo tullut ja kaikki, mikä on identifioinut heidät, on tehty. Joten kukaan ei voi koskaan sanoa, että Herra, minä en tiennyt. Sanoma vanhurskaudesta on niin tärkeä sanoma. Se on keskeinen sanoma seurakunnan sisäänpääsylle. Se on keskeinen teema, jonka Messias toi ristillä, aikana kun hän vapautti seurakunnan vihollisen teoista. Sinä hetkenä, kun he toivat evankeliumin, jotta sinä voisit mennä iankaikkisuuteen. Joten parannuksen teko, pyhyys, vanhurskaus, nämä ovat hyvin perustavanlaatuisia asioita tällä matkalla. Näette, että tästä syystä Kenia tekee nyt voittoja. Jopa he, jotka eivät ole olleet vielä mukana. Nyt he juoksevat mukaan tuhansittain. He tulevat mukaan nyt tuhansittain ja tuhansittain seurakuntaan. Heidän rampansa kävelevät. Ja tämä on kaunis kertomus. Rukoukseni on se, että jokainen muu seurakunta voi oppia Kenian kertomuksesta ja valita nöyryyden kristityn pelastukseensa tunnuspiirteeksi. Uudestaan, nöyryys ja parannuksen teko. Nyt ei ole tilaa väärille profeetoille ja valheapostoleille. Joskus kun ihan mielenkiinnosta katson eri maailmanlaajuisia kristillisiä TV-kanavia, kiinnostuksesta, että mitä nämä ihmiset saarnaavat tänä päivänä. Kukaan siellä ei valmista seurakuntaa, ja Herra on tehnyt varsin selväksi, että hän puhuu täällä, sillä huomaat, että niillä muilla ei ole tätä sanomaa. Hän ei ole puhunut heille taivaan portaista. Hän ei ole kertonut heille niistä. Ja iankaikkisuus kuuluisi olla koko seurakunnalle, koko Kristuksen ruumiille,
Se tarkoittaa sitä, että toiselle puolelle valehdellaan ja heitä eksytetään. Kun toinen puoli valmistautuu rehellisyydessä, aidossa parannuksen teossa ja he todella näkevät sen hedelmän, ne rammat lapset kävelevät nyt. Ne kaksi seisovat Herran edessä ja Herra sanoi, katso, tuolla on monia rampoja lapsia. Ja Herra puhuu niiden kahden kanssa ennen 16.9. parantumiskokousta. Ja ne kaksi kysyivät Herralta, tarkoitatko, että tuolla on paljon rampoja? Joten se oli todellinen keskustelu heidän välillään, aivan kuin ystävä puhuu ystävälle. Hän sanoi, kyllä, tuolla on paljon rampoja, mennään ja nostetaan heidät ylös, jotta he voivat kävellä. Joten he lähtivät yhdessä Herran kanssa ja sitten näet sen hedelmän viime lauantaina. Pikkutyttö Lea Vanjala kävelee siellä myrskyten eteenpäin seurakunnassa, myrskyten eteenpäin kaduilla, myrskyten maassa ja kansakunnassa myrskyn lailla. Kävelleen. Siitä tulee tyrmistyttävä kuva katsella. Messias on tulossa. Rakkaat suomalaiset, siunatut pyhät. Tämä sanoma on se, minkä ne kaksi Herran valtavaa profeettaa puhuivat täällä Jeesus on Herran radiossa maanantaina 15. lokakuuta. Ja tämän ylistyslaulun jälkeen tuon teille tämän illan Herran sanoman. Vaikka minä voisin vuoret siirtää, enkeleiden kieltä puhuisin. Mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta tuntisin vaen. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolema. Sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa. Sillä rakkaus on lahja Jumalan. Vaikka minä saisin kaiken tiedon, kaikki salaisuudet tuntisin. Mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta tuntisin vaen. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolemaan. Sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa. Sillä rakkaus on lahja Jumalan. Jeesus, sinä lähdet kaiken hyvän. Sinä tunnet meistä jokaisen. Tule keskellemme nyt lahjojasi ja anna meille voimaa rakastaa. Sillä kallisarvoisat kuuntelijat, tämä on osa sitä Herran sanomaa, jonka ne kaksi Herran profeettaa puhuivat meille Nairobissa Riversideissa muutama kuukausi takaperin olleessa väkevässä sanakonferenssissa. When the Messiah went
Over those stairs, through those stairs. Kun Messias käveli noita portaita pitkin. On those stairs, walked them. Kävellen niitä portaita pitkin. Ascended into eternity. Nousten ikuisuuteen. He also did the following. Hän myös teki seuraavan. He sent wisdom that wrote the word. Hän lähetti viisauden, joka kirjoitti sanan. I think that will be Ephesians chapter 4 verse 10. Luulenpa, että tämä tulee olemaan Efesolaiskirja luku 4 ja 10. The word. Sana. So he was able to instruct the word. Joten hän pystyi ohjeistamaan sanaa. He was able to give revelation to John the apostle. Hän pystyi antamaan ilmestyksen apostoli Johannekselle. Hallelujah. Hallelujah. How awesome. Kuinka mahtavaa. And there is so much lesson to learn. Ja on niin paljon mitä oppia. From the Messiah ascending into eternity. Siitä kuinka Messias nousi iankaikkisuuteen. I said a heavenly kingdom also. Sanoin, että myös taivaallinen valtakunta. He became now Lord. Look at this now. Hänestä nyt tuli Herra. Katsokaa hän tätä nyt. Lord, seated on the right hand side of the throne of power. Herra, joka istuu valtaistuimen voiman oikealla puolella. Interceding for you. Rukoilen teidän puolestanne. Now. Nyt. He became Lord of lords. Hänestä tuli herrojen herra. And king of kings. Ja kuningasten kuningas. The ascension of the Messiah, beloved people. Messiaan ylösnousemus, rakkaat ihmiset. Hallelujah. Hallelujah. So I just want to handle this now. Joten haluan vain käsitellä tätä nyt. Heavenly priesthood. Taivaallinen papisto. So now, having said that, what is the instruction of the church then? Joten sanottuani tämän, mikä on ohjeistus sitten seurakunnalle? What is now the instruction to the church? Mikä nyt on ohjeistus seurakunnalle? From the ascension of the Messiah. Messiaan ylösnousemuksesta. Now, what is the message to you, the church? Nyt, mikä on sanoma teille seurakunnalle? The separation we see. Näemme sen erottautumisen. The power to overcome we see. Näemme sen voittamisen voiman. Now. Can we look at the ascension of the church herself? Nyt voimmeko katsoa itse seurakunnan ylösottoa? Because now we have seen the Messiah raptured. Sillä nyt olemme nähneet, että Messias on ylöstemmattu. How about the rapture of the church now? Entäpä sitten seurakunnan ylöstempaus? And I think that is where the gist of the matter. That is where the core of the message is now. Tämä on nyt se, missä on sanoman ydin. Let us now look at the rapture of you now, the people I'm talking to. Tarkastellaan nyt teidän ylöstempaustanne, teidän, joille puhun nyt. How you are going to be taken up. Kuinka teidät tullaan ottamaan ylös. And what message that will be. Ja mikä sanoma se tulee olemaan. As at now and of course that day, right? Tänä päivänä ja tuota päivää varten, eikö? The day. Whose day and hour nobody knows. Sen päivän, jonka aikaa ja hetkeä ei kukaan tiedä. I have seen that day severally, as you can tell. Olen nähnyt tuon päivän useasti, aivan kuten voitte kertoa. So, let us now describe the rapture of the church, the ascension of the church. Joten kuvaillaan nyt seurakunnan ylöstempausta, seurakunnan ylösnousua. The uptake, the taking up of the church. Sitä seurakunnan ylösottoa. The lift off of the church. Seurakunnan nostamista ylös. And there is no better scripture to go to. Ja ei ole parempaa sanan paikkaa mennä. To give the narrative of the Holy Spirit. Antaakseen narratiivin pyhästä hengestä. Regarding the rapture of the church. Liittyen seurakunnan ylöstempaukseen. Except Revelation chapter 19. Kuin ilmestyskirja luku 19. Verses 6-9. Jakeet 6-9. Can we begin there? Voimmeko aloittaa sieltä? Hallelujah. Hallelujah. Revelation chapter 19 verses 6 on. Ilmestyskirja luku 19 jakeesta 6 eteenpäin. Revelation chapter 19:6-9. Ilmestyskirja 19 jakeet 6-9. He says, then I heard what sounded like a great multitude. Ja hän sanoi, ja minä kuulin ikään kuin kansan paljouden äänen. Like the roar of rushing waters. Ja paljojen vetten pauhinan. Like loud peals of thunder shouting. Ja ikään kuin suuren ukkosen jylinän sanovan. Hallelujah. Hallelujah. For our Lord God Almighty reigns. Sillä Herra, meidän Jumalamme kaikkivaltias, on ottanut hallituksen. Can we stop right there? Voimmeko pysähtyä tähän? For a moment. Hetkiseksi. He's saying that when that day arrives,
this day. Hän sanoo, että kun tuo päivä saapuu, tämä päivä. This day of you going up into the kingdom of glory. Tämä päivä, kun sinä menet ylös Jumalan kirkkauden valtakuntaan. Eternity. Ikuisuuteen. The kingdom of heaven. Taivaan valtakuntaan. When that day does materialize. Kun tuo päivä materialisoituu. When it strikes, finally it arrives. Kun se iskee ja vihdoin saapuu. He's saying. Hän sanoo, there will be a historic, never before seen celebration in the glorious kingdom of Yahweh. Hän sanoo, että tulee olemaan historiallinen, ennen näkemätön juhlinta Jahven kirkkaassa valtakunnassa. Ai, historic, he says. Hän sanoo historiallista. Because he's saying the entire heavenly host. Sillä hän sanoo, että se koko taivaallinen sotajoukko. All the hosts of Yahweh. Kaikki Jahven sotajoukot. They blow up into a huge historic celebration. He räjähtävät suureen historialliseen juhlintaan. And they are shouting and they are yelling, maybe trillions. I don't know how many angels are up there. Ja he huutavat ja en tiedä kuinka monta biljoonaa enkeliä on ylhäällä tuolla. Maybe billions. Ehkä biljoonia. And shouting. Ja he huutavat. And celebrating. If you listen well, you hear that this is the sound of joy. Ja juhlivat ja jos kuuntelet tarkkaan, niin kuulet, että tämä on ilon ääni. I'm talking about the day you enter, the day you walk these stairs here. Puhun siitä päivästä, kun menette sisälle, kun kävelette niitä taivaan portaita pitkin. Really, that is the day I'm talking about. Todella tämä on se päivä, josta puhun. So really, it is your story I'm narrating here. Joten todella se on teidän tarinanne, jota kuvailen tässä. I'm telling your story. Minä kerron teidän tarinanne. When it will all have been said and done. And finished. Kun se kaikki on sanottu, tehty ja saatettu päätökseen. With malaria. Malarian kanssa. With cancer. Syövän kanssa. With tumors. With fibroids. Kasvaimien. Diabetes. Diabetes. Hypertension. Korkea verenpaine. HIV/AIDS. AIDS. Unemployment. Työttömyys. Frustration. Pettymykset. Depression, whatever it is. Masennus, mikä tahansa se onkaan. Divorce, I don't know what it is. Avioero, en tiedä mikä se on. On that day. Ne loppuvat tuona päivänä. When he finally says he is coming back for you. Kun hän vihdoin sanoo, että hän tulee takaisin sinua varten. He's saying, when that does happen. Hän sanoo, että kun se tapahtuu. Then there is a historic celebration that strikes heaven. Niin on historiallinen juhlinta, joka iskee taivaassa. That throbs the kingdom of God in heaven. Joka sykkii Jumalan valtakunnassa taivaassa. Like never before. Kuin ei koskaan ennen. And inside that celebration. Ja tämän juhlinnan sisällä. What do you hear? Mitä kuulet? You hear the noise of celebration. Kuulet juhlinnan äänen. But when you listen very carefully. Mutta kun kuuntelet hyvin tarkkaan. They are transmitting a message. Se lähettää sanoman. They are saying something. He sanovat jotakin. They are celebrating by saying something. He juhlivat sanomalla jotakin. Hallelujah. Hallelujah. You see something, say something. Jos näet jotakin, sano jotakin. They must have seen something. Heidän on täytynyt nähdä jotakin. They are celebrating and saying something. He juhlivat ja sanovat jotakin. But what are they saying? Mutta mitä he sanovat? They are celebrating and saying. He juhlivat ja sanovat. Hallelujah. Hallelujah. For our Lord God Almighty reigns. Sillä meidän Jumalamme kaikkivaltias on ottanut hallituksen. Alleluia. Alleluia. Why? Because in essence, he is saying, essentially. Miksi? Koska itse asiassa pohjimmiltaan hän sanoo. It is as though he is saying. On aivan kuin hän sanoisi. That the fact that that day has finally arrived. Että se tosi asia, että tuo päivä on vihdoin saapunut. After long wait. Pitkän odotuksen jälkeen. No man knows the day or the hour. Kukaan ihminen ei tiedä päivää eikä hetkeä. Nobody knows. Kukaan ei tiedä. And then finally, boom, happens. Ja sitten vihdoin, boom, se tapahtuu. Then he says. Sitten hän sanoo. Historic celebration in the kingdom of heaven. Why? Tulee historiallinen juhlinta taivaan valtakuntaan. Miksi? Because he's saying. Koska hän sanoo, it is as though, on aivan kuin, it is you, se olet sinä, that affirms, joka vakuuttaa, it is you, se olet sinä, that confirms, rubber stamps, joka vahvistaa todeksi. He's saying,
Hän sanoo, when the day finally arrives, kun se päivä vihdoin saapuu, when the day finally arrives and Pamela, kun se päivä vihdoin saapuu ja Pamela has to lay her feet, voi laskea hänen jalkansa. And that time glorious, of course, eh? Ja tuossa hetkessä ne ovat tietysti kirkkaat. Her glorious feet, hänen kirkkaat jalkansa. On the glorious stairs of eternity, ikuisuuden loistelijan kirkkaisiin portaisiin. He says, hän sanoo, according to heaven, taivaan mukaan, that is the confirmation that yes indeed, now I know that our Lord God really reigns. Tämä on vahvistus sille, että totisesti, että nyt minä tiedän, että Herramme Jumala totisesti hallitsee. Halleluja! Halleluja! This is amazing, you people! Tämä on ihmeellistä. That's a beautiful day then. Se on kaunis päivä silloin. Have you understood how heaven celebrates your salvation then? Oletteko ymmärtäneet, kuinka taivas juhlii pelastustanne silloin? By import, by inference, have you seen that now? The way heaven really celebrates. Se, kuinka taivas todella juhlii. Now focus on me now. Nyt keskittyköhän minuun nyt. He's saying, hän sanoo, that you can never take your salvation for granted. Että et voi koskaan pitää pelastustasi itsestäänselvyytenä. That is all I understand from there. Tämä on kaikki, mitä ymmärrän tästä. He's saying, it is through your salvation. Hän sanoo, että se on pelastuksenne kautta. That the reignship, the rulership, the kingdom of God will be finally affirmed. Se hallitus, vallitseminen, Jumalan valtakunta tulee vihdoin perustetuksi. Halleluja! Halleluja! Don't let anybody play with your salvation. Älä anna kenenkään leikkiä sinun pelastuksesi kanssa. Please don't. Pyydän älä. It's not even a personal thing, really, no. Se ei ole edes henkilökohtainen asia, todella ei. At this point, salvation is not personal. Tässä kohtaa pelastus ei ole henkilökohtainen. There is so much interest from there on your salvation, right? On niin paljon kiinnostusta tuolta koskien sinun pelastustasi, eikö? So it's not even yours, because the Bible says you've been purchased. Joten se ei ole edes sinun, sillä Raamattu sanoo, että sinut on lunastettu. You're not your own anymore. Et kuulu enää itsellesi. Hallelujah. Hallelujah. You see now the kind of message being dispensed from here. Näetkö nyt, minkälainen sanoma täältä jaetaan? It's the message about the kingdom of God. Se on sanoma Jumalan valtakunnasta. You people, the glorious kingdom of God. What an awesome message. Jumalan loistelijan kirkkaasta valtakunnasta, kuinka upea sanoma. Preparing the church. Valmistaen seurakuntaa. To enter. Menemään sisälle. So how can you even miss to hear this, really? Joten kuka voi edes sivuttaa kuulla tämän? Everybody has to be given a chance to hear this, really. Kaikille täytyy antaa mahdollisuus todella kuulla tämä. So they can decide for themselves. Jotta he voivat päättää itse. Hallelujah. Hallelujah. And so he's saying. Joten hän sanoo. That on verse 6 alone, because I really want to read up to 9, but then I want us to come back and I'm going to major. Today I'm going to focus on verse 6. Että yksin jakeessa 6 todella haluan lukea jakeeseen 9 saakka, mutta tänään tulen keskittymään jakeeseen 6. I'm going to try to pull out verse 6 and you're going to be astounded and stunned. Tulen nostamaan esiin jakeen 6 ja tulette olemaan tyrmistyneitä ja hämmästyneitä. At what your salvation means to God. Siitä, mitä teidän pelastuksenne tarkoittaa Jumalalle. Halleluja. Halleluja. And your faithfulness thereof. Ja teidän uskollisuutenne. Because he's saying, koska hän sanoo, that it is as though, että on aivan kuin, before this day happens, ennen kuin tämä päivä tapahtuu, before this day arrives, ennen kuin tämä päivä saapuu, when heaven was looking at the church, kun taivas katsoi seurakuntaa, it was as though the devil was winning. Oli aivan kuin paholainen olisi voittamassa. It was as though the devil was winning. Oli aivan kuin paholainen olisi voittamassa. There is so much struggle. On niin paljon kamppailuja. Abortions here. Abortteja täällä. Girls are running. They say, "Pana wacha." Tytöt juoksentelevat ja he sanovat, lopettakaa tuo. This time I don't, you know me, I receive everything. I receive all the prayer requests. Tiedättehän, vastaanotan kaikki ne rukouspyynnöt. This time I don't want to abort. I've told him I don't want to abort. In the church I sit next to his wife. Ja hän sanoo, tällä kertaa en halua tehdä aborttia. Ja seurakunnassa istun tämän miehen vaimon vieressä. Talking about a pastor or a bishop. You know me, I hear everything. Hän puhuu pastorista tai piispasta. Tiedättehän, kuulen kaiken. The false prophets are doing the money thing there. Ne väärät profeetat tekevät niitä rahajuttujaan siellä. Money, what, so is it, whatever. Pyytäen kylvämään rahasiementä ja mitä tahansa sellaista. And the Messiah is looking down like this. Ja Messias katsoo alas tällä tavoin. And
tears are dropping. I don't want to mention. May I have a lot of detail? Ja hänen kyyneleensä valuvat. En halua puhua tästä. Minulla on paljon yksityiskohtia. And tears are dropping off his eyes. Ja kyyneleet valuvat hänen silmistään. As they were asking, aivan kuten hän kysyisi. The scars we can see. Ne arvet me voimme nähdä. The wounds we can see. Ne haavat me voimme nähdä. But where is the church? Mutta missä on seurakunta? For which he paid such a price. Jonka puolesta hän maksoi tällaisen hinnan. Did you understand me? Ymmärsittekö minua? The melancholy. Se melankolia. The sadness. Se suru. The shame. Se häpeä. Abused and tortured. Se pahoinpitely ja kidutus. And then finally now. Ja vihdoin sitten nyt. Those for whom he died, look now. He, joiden puolesta hän kuoli, katsokaa nyt. The devil has lied to them. False prophets are now speaking. Paholainen on valehdellut heille. Väärät profeetat puhuvat nyt. Another language at the altar. Toista kieltä alttarilla. False apostles are busy there harvesting money and doing what? Valheapostolit ovat kiireisiä siellä, sadon korjaamassa rahaa. And sleeping with women and whatever. Ja maaten naisten kanssa ja mitä tahansa. Their tongues are so weak they cannot pronounce righteousness. Heidän kielensä on niin heikot, he eivät voi lausua sanaa vanhurskaus. They cannot. They are not able. He eivät voi. He eivät pysty. They are not able to say holy, holy. He eivät pysty sanomaan pyhä, pyhä. The word holy is too heavy for their tongues. Sana pyhä on liian raskas heidän kielellensä. And then the Messiah is saying, look, time has passed. Ja sitten Messias sanoo, katsokaa, aika on ohitse. Are these people going to shame me? Tuleeko nämä ihmiset häpäisemään hänet? A second time. Toisen kerran. First shame was on the cross. Se ensimmäinen häpäisy oli siellä ristillä. And humiliation of the highest order. Ja korkein mahdollinen nöyryytys. No man has ever been subjected to that kind of humiliation, shame. Kukaan ihminen ei ole koskaan alistettu sellaisella nöyryytykselle ja häpeälle. Less than a dog. Vähempi arvoinen kuin koira. And the purpose for which he went. Ja se syy, miksi hän meni, is you on se, että sinä to walk the glorious stairs. Voisit kävellä niitä kirkkaan loistelijaita portaita pitkin. So if you fail, joten jos te epäonnistutte, how much shame times two? And then times 2 billion. Kuinka paljon häpeää kerrottuna kahdella tai kerrottuna kahdella biljoonalla? Because we are dealing with the Messiah here. Koska me puhumme tästä Messiaasta. Did you understand the celebration in verse 6? Ymmärsittekö sen juhlinan jakeessa 6? No, look at this now. Ei, katsokaahan tätä nyt. Verse 6, they are simply celebrating. Jakeessa 6 he yksinkertaisesti juhlivat. That finally the day is here. Että vihdoin se päivä on täällä. But we are beginning to understand a greater insight as to why. Right? Mutta alamme ymmärtämään suurempaa sisältöä sille, että miksi, eikö? The long awaited day, not even the angels knew. Se oli se pitkään odotettu päivä, jota ei edes enkelit tienneet. Even the Messiah did not know the day. Jopa Messias ei tiennyt sitä päivää. Then finally, boom, has happened. Ja sitten vihdoin, boom, se tapahtuu. Huge celebration, historic. Valtavan suuri juhlinta, historiallinen. Jubilation. Riemuitseminen. Felicitation. Juhla. And then he says, ja sitten hän sanoo, that when you listen to what they are saying, että kun kuuntelet, mitä he sanovat, they are saying, because of this event, he sanovat tämän tapahtuman tähden, because of Maria, Marian tähden, because of Jennifer, Jenniferin tähden, Peter, Peterin, whoever it is, Juan, kuka tahansa se onkaan, Juan, Juan Carlos, whatever the names are, tai Carlos, tai mitä tahansa ne nimet ovatkaan, because of that Christian stepping on the glorious stairs, sen kristityn tähden, joka astuu niitä kirkkaita portaita. Surely now we know that God reigns. Totisesti nyt me tiedämme, että Jumala hallitsee. The devil has been defeated. Ja paholainen on voitettu. They say that because of that. He sanovat sen tämän takia. Hallelujah. Halleluja. That is their narrative. Tämä on heidän kertomuksensa. That is what they are saying about you. Tämä on se, mitä he sanovat sinusta. I'm talking about the day, but I'm literally speaking your story. Minä puhun siitä päivästä, mutta kirjaimellisesti puhun sinun kertomuksestasi. That is your story. Tämä on sinun tarinasi. I'm narrating your life, beloved people. Minä puhun teidän elämästänne, rakkaat ihmiset. Can I continue? Voinko jatkaa? Because they're saying, koska he sanovat, now we know that this day does this. Look,
rubber stamped. Nyt me tiedämme, että tuo päivä leimataan hyväksytyksi. Why? Because we know that the Messiah. Miksi? Koska me tiedämme, että Messias left the kingdom of glory. Jätti kirkkauden valtakunnan. And glory, he is glorious. Kirkkauden, hän on kirkas. Sinless. Synnitön. Without sin. Ilman syntiä. To come and do this. Hän tuli ja teki tämän. And he suffered horrendously. Ja hän kärsi hirvittävästi. Unbelievably suffered. Hän kärsi uskomattomalla tavalla. Are you going to shame him? Tuletteko häpäisemään hänet? No, literally what I'm saying is this. Kirjaimellisesti mitä sanon on tämä. I'm saying that when heaven looks at the church now, sanon, että kun taivas katsoo seurakuntaa nyt, globally, and I go globally, in Europe I'm fighting homosexuality. Maailmanlaajuisesti, ja minä kuljen myös maailmanlaajuisesti ja Euroopassa taistelen homoseksuaalismia vastaan. At the pulpit. Saarnastuolissa. That is what I'm cleaning up from Europe. Tämä on se, mitä puhdistan pois Euroopasta. In fact, it's amazing because I have to deal with even transsexuals and all that. Itse asiassa se on aivan hämmästyttävää, sillä minun täytyy käsitellä transseksuaaleja ja kaikkia sellaista, who have infiltrated the house, jotka ovat saastuttaneet Herran huoneen. I once received a story from the Netherlands and they came to me and told me. Kerran kuulin tarinan Hollannista ja he tulivat luokseni ja kertoivat minulle. There is only one problem with our nation. On ainoastaan yksi ongelma meidän kansakunnassamme. The Netherlands. Alankomaissa. What is it? Ja kysyin, mikä se on? The problem here is that, ja he sanoivat, että se ongelma täällä on. There are not many people in the church now. Että nyt seurakunnassa ei ole montaa ihmistä. The young people have rejected God. Nuoret ihmiset ovat hylänneet Jumalan. And when the pastor meets people in the church. Ja kun pastori tapaa ihmisiä seurakunnassa. Instead of meeting in the main sanctuary, they now meet in the office. Sen sijaan, että he tapaisivat siellä pääsalissa, he nyt tapaavat siellä toimistossa. The coffee table, some donuts and coffee. Ja siellä kahvipöydässä on kahvia ja donitseja. Because normally it's a family or five people, whatever. Sillä usein siellä kokoontuu perhe, jossa on viisi ihmistä. They are telling me this thing about their nation. He kertovat minulle tällaisia asioita heidän kansakunnastaan. And they are saying. Ja he sanovat. Then it's not easy to keep the rent. Että ei ole helppoa maksaa vuokraa. Or to run the electric water to pay the bills of the church. Tai maksaa sähkölaskuja tai muita seurakunnan laskuja. So now. Joten nyt. They sell churches. He myyvät seurakuntia. No, this is known in Europe now. Tämä tunnetaan Euroopassa nyt. They sell them. He myyvät niitä. Because now you can't pay the electric bill. What doesn't make sense. Nyt et voi maksaa sähkölaskuja. Koko jutussa ei ole mitään järkeä. So they, eventually they sell the churches. Joten he itse asiassa myyvät seurakuntia. And you know who is buying churches? Ja tiedättekö, ketkä ostavat seurakuntia? Let me explain to you. Annahan kun selitän teille. The bars. Baarit. Alcoholic joints. Alkoholia myyvät yökerhot. So they buy the churches. Joten he ostavat niitä seurakuntia. Look at this. Look at what struck me. You know me, I thought it was a simple thing. Katsokaa, mikä iski minuun. Minä luulin, että se oli yksinkertainen asia. Until when I received it, oh. I collapsed. Kunnes vastaanotin tämän ja kaaduin maahan. When they buy, kun he ostavat, the pulpit part, of course they have remodel, right? Ne saarnastuolit täytyy tietysti uudistaa, muotoilla uudestaan, eikö? But the pulpit part, se saarnastuolin osuus, where the cross is, missä risti sijaitsee, they leave the cross intact. He jättävät sen ristin sinne. So when people are drinking with girls here on the table. Joten kun ihmiset sitten juovat tyttöjen kanssa siellä pöydän ympärillä. They're drinking there, they're doing that kind of thing. He juovat siellä ja tekevät kaikkia tällaista. Then people ask, what is this cross doing here? Sitten ihmiset kysyvät, mitä tuo risti tekee täällä? So no. Sanot ei. You know, this was a church. It used to be a church. Tiedäthän, tämä tapasi olla seurakunta. But we purchased it because the rent broke. There were no people going there. Mutta ostimme sen, koska se meni konkurssiin. Ihmiset eivät käyneet siellä. So when we purchased the church, joten kun ostimme tämän seurakunnan, we have remodeled it, me remontoimme sen, but this part we wanted to leave it as a souvenir, mutta tämän osuuden me halusimme jättää matkamuistona, for people to know, jotta ihmiset voisivat tietää, that in the days of old, että ennen vanhaa, Jesus chased the merchants. Jeesus ajoi pois ne kauppiaat, rahan vaihtajat. The wicked people. Ne pahat ihmiset. The immoral people. Ne moraalittomat ihmiset. From the house of the Lord. Herran huoneesta. But this time around want people to know that we have chased him out. Ei. Mutta tällä kertaa haluamme ihmisten tietää, että me
olemme ajaneet hänet ulos. Did you understand me or not yet? Ymmärsittekö minua vai ette vielä? Did you understand why? Ymmärsittekö miksi? When that day arrives, kun tuo päivä saapuu, it is as though now for sure I know the kingdom of God reigns. Niin totisesti tiedän, että Jumalan valtakunta hallitsee. That my Lord God Almighty, now for sure with this, now I know he reigns. Ja tämän takia totisesti tiedän, että Herra kaikkivaltias Jumalani totisesti hallitsee. Hyvät suomalaiset, kuulemme juuri sanoman Jumalan valtakunnasta ja Jumalan kalenterin historiallisemmasta juhlapäivästä, kun pyhä Kristuksen seurakunta nousee ylös taivaaseen. Kaikki sairaus ja masennus on silloin poissa, ja edessä on iankaikkinen ilo ja rauha Jumalan valtakunnassa, joten se on todella kilvoittelemisen arvoista. Taivas juhlii tuota päivää ja tullaan tietämään, että kaikkivaltias Jumala hallitsee, kun Maija, Saara, Ari, Anneli kävelevät iankaikkisuuden portaita pitkin taivaaseen. Kuulimme tässä Herran varoittavan meitä, että älä anna kenenkään leikkiä pelastuksesi kanssa. Kallis kuuntelija, ethän anna minkään, eikä kenenkään tulla sinun ja Jumalan väliin. Vieden sinua kauemmas Jumalasta ja hänen pyhyydestään. Jos joku tai jokin asia elämässäsi vie sinua syntiin, niin erottaudutaan siitä. Sillä sana sanoo, että mitä tekemistä on pimeydellä ja valkeudella. Keniassa koko herätys sai alkuunsa parannuksen teosta säkkivaatteessa. Kuulimme myös Herran sanovan, että jokaiselle tulisi mahdollisuus antaa kuulla tästä. Oletko sinä tehnyt kaikkesi, että ihmiset Suomessa kuulevat tämän sanoman vanhurskaudesta ja pyhyydestä ja Messiaan tulemuksesta, jota nämä kaksi Herran profeettaa saarnaavat meille, sillä taivaan portaat on laskettu alas. Ja tämän seuraavan laulun jälkeen rukoilen kaikkien kanssa, jotka haluavat vastaanottaa Jeesuksen. Päivä vain ja hetki kerrallaan saa, sitä lohdutuksen aina saa. Mitä päivä tuokin tullessaan saa, Isä hoita lasta armollaan. Kädessään hän joka päivä päivän kuormat levon hetket antaa, murheeni kuin kiusesteeseen. Joka hetki hän on lähelläni, joka aamu antaa armonsa. Kiitos.
siunattu kuuntelija, jos haluat tehdä parannusta ja vastaanottaa Jeesuksen elämääsi, niin toistathan seuraavan rukouksen sanoen: Väkevä Herra Jeesus, olen syntinen edessäsi. Tänä iltana tunnustan kaikki syntini. Teen parannusta seksuaalisynnistä ja epäjumalan palvonnasta. Teen parannusta tottelemattomuudesta sanaasi kohtaan. Teen parannusta kaikesta pahuudesta ja vihasta sydämessäni. Teen parannusta kaikesta synnistä, mitä olen koskaan tehnyt. Pyydän, pese minut puhtaaksi kalliilla verelläsi. Vapauta minut synnistä tänään. Vastaan otan sinut sydämeeni, Herrakseni ja vapahtajakseni. Muuta sydämeni tänään. Poista pahat henget ja pahat ajatukset sydämestäni. Ja täytä minut väkevällä pyhällä hengelläsi. Ja kirjoita nimeni elämän kirjaan. Pyydän, muista minua iankaikkisessa valtakunnassasi. Tänään olen uudesti syntynyt. Aamen. Tämä on nyt uusi alku. Ethän mene enää takaisin syntiin. Käythän raamatullisella upotuskasteella ja mene seurakuntaan, joka saarnaa todellista parannuksen teon ja pyhyyden evankeliumia ja kuuntelee ja on kuulijainen kaikille sanoille, joita Herra puhuu juuri nyt Kristuksen seurakunnalle hänen kahden väkevimmän profeetan kautta tänä kriittisenä hetkenä. Herra, siunatkoon teitä, kun valmistaudutte Messiaan tulemukseen. Olen pastori Anna Anttila ja on ollut siunaus tuoda teille tämä kirje Suomelle. See you.